Me painettiin väärää nappia. Ja tästä tulee siis toinen osa. Muutenkin jo olisi tullut. Elikkä, no niin, aloitas. Sille käskystä, sir. Käskystä, sir. Huudat täysin sille. Ota ase kunnolla. Sille huudat täysin. Käskystä, sir. Käskystä, sir. Siellä trrrr. No niin, tää siis tosi firmi. Okei, tee sille äkki trrrr. Mä kuolin. Noniin, me mennään takas sisälle. Se oli, ei toi ollut niin paha, mutta silti. Ja nyt me mennään sinne sisälle. Niin, me mennään sinne sisälle. Moikka. Elikkä Seela sai kakkosen. Ei siis kolmosen. Kakkosenhan sä sait. Kakkosen 1 + 2. Te ette osaa matikkaa. 3. Niin siinä onkin 3. 1 + 2. 3. Sulla on Noniin, otas minä sieltä. Mä täytyy tietää jo mikä tää on. Hämäys. Ai niin, hämäys. Eli sille... Mä saatan kestä hämäystä! 20 sekuntia silleen, että häikäistä sille, että valo tai jostain lasisesta suoraan silmään, tiedättekö, auringon valoa. Mä laitan aurinkolasit. Et laita. Siitä voi tulla sokea. Ihan sama. Mä en halua olla sokea. No niin. Sokee. No niin, me mennään hakemaan joku kirkas juttu. Nähdään. Elikkä me muunnettiin, että se olisi 10 sekuntia, muuten minä ei lähtisi mukaan. Elikkä mä käytetään puhelinta. No niin, minä, kato tänne. Hei, tossa on mennyt jo 5 sekkaa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noniin, mitä vielä katsoa? Sä olit 36 sekuntia. Mun silmät on ihan... Yes! Mä annan tästä Minialle kyllä tuon 2 pistettä ainakin. 2 pistettä. on ihan 5. Onko 5? Ei. Okei. 2. Ei me... 2. Mitä? 3. 2. 3. 2. Eikä ne... Sulla on 6 pistettä, aika paljon jo. Just. Tää on 4. Sulla on kyllä 3. Ei. On. Mä en näe mitään. Kuinka monta sormea? 5. No sen sinä enemmän. Mä en näe mitään pientä. Okei, no. Minä sai sen 2 pistettä, eli 6. Ja paljonko mulla? Sulla on se 3. Ja nyt on mun vuoro. Kumpaan mulle ei tulisi mitään pahaa. Sä istut se jutun päällä varmaan. Niin. Minä. Eiku siellä vuoro. Älä laita sormea eteesi. No niin. Älä enää paljon. Sä oot kuollut ne 3 minuuttia kohta. Mikä tuli? Meikkaa toinen. Jee, mä saan make-kamera. Laitetaanko pitää... Nyt tulee kaikki nää parhaat. Elikkäs kaikki noin melkein. Voit mä en halua ripsiväriä. Mä en ota ikinä ripsiväriä. Okei, ei edes ripsi. Okei, ripsiväri pois. Ja huulipuna pois. Me ollaan otettu se. Puuteri. Ei mitään huulia. Okei, mut näytä kahto. Meneekö tää poskipuna ja puuteri? Joo. Elikkä minä kuvaan mun. Siis mä muokkaan Minä sun. kuvaan mun naama nyt. Ja sit laita tauko. No niin, nyt tauko. Tästä niistä tuli tälleen. Tätä ei niinku hirveästi huomaa, kun se ei halunnut yhtään huulipunaa eikä ripsiväriä. Eikä ollut luomiväriä. Koska mä oon hukannut mun luomipaletin. Niin se on... No, ota. Katsotaan näkyykö tää tällä videolla. Kyllä siis me jätettiin nämä kaikki pois. No okei, jos mä haluan enemmän pisteitä, niin
Ei sitä. No okei, ripsiväri. Ei tarvii ripsiväriä. Kyllä se on tolle ihan hyvä. Okei, no. Selvä. 3 pistettä. Ei vaan 2. 2. 2. Okei, no 2. Mä laitan tänne. Laitaks pistet laitan tänne? Kato, kato minulle 3, niin se saa 2. Eli 5 pistettä. Mistä mulla? Okei, no me siivotaan nää pois nää naamalta. Siivoo jo. Ei nyt tarvii, kun ei sitä edes näy. Sillä et edes osaa siivoa. Ei, nyt tää on mun vuoro. Jes, Seelan vuoro. Ei. No niin. Ääntel kun lehmä ja sitten toi... Hetken, miksi tää on 2 vaan? Eikö se ollut se limakädellä naamaa? Joo. Ei. Mä lukee sen sit. Eikä. Mä en tiedä. Ota limakädellä naamaan. Oikein mä en halua. Mä käyn hakemaan lima. Elikkä mä hain limakädellä. Mä en ota. Mä voidaan... Au! Siellä ota ees peppuun. En ota. Minä ottaa sitten peppuun. Minkä ota? Ei. Ei. No mitä? Sä itse olit mukana. Mut mä en halua. Ei tee maata limakädellä naamaa. Tulkaa tänne, mä otan limakädellä naamaa. Eiku tulkaa nyt. Joo, se saa paikka. Mut minä pitäisi tulla. Ette oo nyt tosissanne. Se lähti. Kyllä. Kai tää video sit loppuu tähän. No, mä vedän itteeni limakädellä naamaa. Niitä on paha. Okei. Okei. Tuleeko vähän vaan pyydellä, mutta ei se satu. Okei, se satu edes. Ja Minea vielä lähti. Okei. Se on ottaa tämmösen tylsään jutun naamaa. Jos teet rautaa heiluttaisi naamaa, voisi se sitten ehkä vähän nasata. No ehkä mukamas vähän. Hei, no tehdään me molemmat se